Mitä me tiedämme Vepsästä ja vepsäläisistä? Ensimmäisenä ehkä tulee mieleen suomalainen sukunimi, paikannimi ja kauppaketju. Mutta siinäkö kaikki? Mitä muuta? Mistä tämä sana tulee ja missä ovat sen juuret? Joku ehkä muistaa historian tunnelta, että Vepsä on sukukansa. Jostain kaukaisesta hämärästä menneisyydestä. Mutta missä vepsäläiset asuivat, mistä olivat lähtöisin, ovatko jo täysin siirtyneet historian kirjoihin vai kuuluvatko vielä nykypäiväänkin? Verestämme muistojamme. Hämäläisten, savolaisten, karelaisten ja muiden Itämeren suomalaisten heimoaikoina karelaisista itään, suurten järvien, Laatokan ja Äänisen välisellä seuduilla asui mahtava muinainen kansa, Ves eli vepsäläiset, jotka yhdessä venäläisten kanssa olivat perustamassa Venäjän valtakuntaa. Vepsäläiset kastettiin ortodoksi uskoon jo yli 1000 vuotta sitten. Vepsäläiset asuivat eri suuntiin virtaavien jokien latvoilla ja olivat merkittävä kauppakansa muun muassa viikinkiaikaan. Sitten he katosivat maailman kartalta sadoiksi vuosiksi, sillä venäläiset ryhtyivät kutsumaan kaikkia Itämeren suomalaisia tsuudeiksi. Historia ei tunne armoa pieniä kansoja kohtaan. Sen rautaisessa myllyssä on hävinnyt useita suomalais-ugrilaisiakin kansoja. Pienen kansan täytyy olla sitkeä selviytyäkseen. Ja kuin ihmeen kaupalla valtakulttuurin painostuksessakin vepsäläiset ovat säilyttäneet kielensä ja kulttuurinsa meidän päiviemme asti omilla asuinseuduillaan eri hallinnollisten alueiden periferiassa. Vepsää on sanottu jopa Itämeren suomalaisten kielten eläväksi sanskritiksi. Tässä esimerkkejä siitä, miten läheistä vepsä on suomen kielelle. Sanuda, sanoa. Lugeda, lukea. Magada, maata. Kodima, kotimaa. Tule tänne, tule tänne. Olin metsässä. Minä armastan sinua. Minä rakastan sinua. Vepsäläiset kuuluvat maailman parhaimpiin kirvesmiehiin. Heidän taidon näytteitä ovat heidän entisillä ja nykyisillä asuinseuduillaan sijaitsevat kirkot. Vepsäläisiä käsityöläisiä oli aikoinaan työssä Helsingissä ja muissakin Suomen kaupungeissa. Pietarissa kauppamies ja yrittäjä, rakennusurakoitsija, äänisvepsäläinen Mark Pimenov rakensi siltoja, muun muassa kuuluisan Anitskovin sillan sekä Kronstadtin linnoituksia. Hän oli arvostettu henkilö, joka tapasi tsaareja ja panosti hyvän tekeväisyyteen. Pimenov rakensi Karjalassa 6 kirkkoa, siltoja ja taloja. Jälkeläisensä jatkoivat hänen työtään yrittäjinä ja hyvän tekijöinä. Äänisvepsäläisten alueella sijaitsevat lukuisat kivilouhimot. Niinpä Napoleonin sarkofaagi Pariisissa ja Leninin mausoleumi Moskovassa on tehty vepsäläisestä punaisesta kivestä, porfyyristä. Vanha yhdestä puusta veistettyjen haaparuuhien tekotaito on edelleen vepsäläisten miesten käsissä. Kevyet veneet ovat olleet käteviä kulkuneuvoja kapeilla joilla ja pienillä järvillä. Nykyään vepsäläisiksi sanoo itseään maailmassa ainoastaan 6500 ihmistä. Suuri osa vepsäläisistä on venäläistynyt. Monissa Venäjän luotesosan alueiden asukkaissa virtaa vepsäläisten verta. Kieli säilyy joissakin murresanoissa ja paikan nimissä. Vepsäläisiä asuu nykyään Leningradin ja Vologdan alueiden maaseudulla, Syväriltä etelään ja kaakkoon, Ojattijoen varsilla sekä Karjalan tasavallassa Äänisjärven länsirannan kylissä. Suuri osa kansasta asuu myös Petroskoin kaupungissa. 1920- ja 30-luvuilla vepsää alettiin opettamaan kouluissa ja luoda kirjallisuuttakin, mutta kaikki ponnistukset lopetettiin vainovuosina. Vepsä säilyi ainoastaan puhekielenä. Vasta perestroikan aikana 80-luvulla koko kansan status ja kieliasiat otettiin vakavasti esille. Vepsäläiset ovat vuodesta 1987 lähtien alkaneet viettää kesäjuhlaa Elon puu, suomeksi elämän puu. Juhlaa pidetään vuoroin eri alueilla. Vuotta 1989 pidetään vepsän kirjakielen syntymävuonna. Silloin alettiin julkaista oppia sanakirjoja, kaunokirjallisuutta ja Kodimaa sanomalehteä. Petroskoin yliopistossa vepsän kielen opetus alkoi vuonna 1991. Myös joissakin kouluissa aloitettiin vepsän opetus. Silloin myös Karjalan radio aloitti vepsänkieliset ohjelmat.
Nykyään niitä on viikoittain sekä radiossa että Karjalan TV:ssä. Vepsäläinen kulttuuriseura perustettiin. Se järjestää tapahtumia ja on mukana monissa vepsäläisten kieleen, kulttuuriin ja elämään liittyvissä hankkeissa ja projekteissa. Vuonna 2000 vepsäläiset saivat Venäjällä vähälukuisen kantakansan statuksen ja vuodesta 2006 kuuluvat pohjoisen alueen, Siperian ja Kaukoidän kantakansojen joukkoon. Vepsäläisillä on edustajia Karjalan päämiehen johtamassa tasavallan karjalaisten, vepsäläisten ja suomalaisten neuvostossa. Vepsäläisiä on myös Barentsin euroarktisen alueen kantakansojen työryhmässä sekä Venäjän vähälukuisten kansojen assosiaatiossa. Kaikki tämä auttaa kansan itsetunnon kehittämisessä. Se on tärkeää, sillä kaikesta huolimatta vepsän puhujien määrä laskee nopeasti. Kieltä yritetään säilyttää ja elvyttää kaikin keinoin. Ja nyt lyhyesti meidän aikamme tunnetuista vepsäläisistä. Ryydi Kloonin, kansan runouden ja esineistön kerääjä, Soutjärven museon perustaja. Tavallinen kansanmies, joka ryhtyy keräämään folklorea ja kotiseutunsa esineistöä jo 60-luvun Neuvostoliitossa pelkäämättä saada otsaansa nationalistin leiman. Loonin toimi perustamansa museon pitkäaikaisena johtajana ja saavutti paitsi kotiseutunsa ihmisten myös tiedemaailman arvostuksen osakseen. Nina Zaitseva, vepsan kirjakielen äiti, tutkija, kirjailija ja kääntäjä. Zaitseva johti prosessia, jonka tuloksena perestroikan alettua vepsäläisille luotiin kirjakieli. Hän oli myös perustamassa Vepsän kulttuuriseuraa ja vepsänkielistä sanomalehteä ja toimi sen ensimmäisenä päätoimittajana. Lukuisten oppikirjojen, sanakirjojen, runokokoelmien ohella hän käänsi vepsäksi Uuden testamentin ja muita raamatun kirjoja. Kirjoitti Vepsän eepoksen Virantannas ja vepsänsi Kalevalan. Nikolai Abramov, runoilija, joka nousi jo nuorella iällä vepsän kirjallisuuden klassikoksi. Hän kirjoitti ensimmäisen vepsänkielisen kaunokirjallisen teoksen, runokirjan 33 vuonna 1994. Hänen runojaan on käännetty useille eri kielille. Abramov vepsänsi venäläisiä klassikkorunoilijoita. Raisa Lardo, Suomessa asuva kirjailija. Hänen perheensä muutti Suomeen jatkosodan lopussa. Lardo sai mainetta vepsäläisestä lapsuudestaan kertovasta teoksesta Ripaskalinnut. Hän on käsitellyt vepsäläisiä teemoja ja laajemminkin maahanmuuton teemoja myös muissa kirjoissaan. Vasili Kononov, koreografi, jonka tanssit ovat Venäjän Karjalan koreografian klassikkoja. Hänen perustamansa vepsäläinen kuoro täytti 85 vuotta. Se on vepsäläisten kuuluisin musiikkiyhtye, joka esiintyy usein kotikylässään Soutjärvellä, Venäjällä ja ulkomailla. Anatoli Petuhov, kirjailija. Hän kirjoitti venäjäksi, mutta aiheita on ottanut vepsäläisten elämästä. Jo neuvostoaikana Petuhov kuului Venäjän merkittävimpien kirjailijoiden joukkoon. Hän on saanut useita palkintoja kirjallisesta työstään. Zinaida Strogelšikova on tiedennainen, jonka toiminnalla on ollut ratkaiseva merkitys vepsäläisten identiteetin luomiselle. Hänen johdollaan eri alueilla asuvat vepsäläiset saatettiin yhteyteen toistensa kanssa. Strogelšikovan tutkimukset ovat muodostaneet pohjan vepsäläisten itsetunnolle. Hän on toiminut muun muassa Yhdistyneiden kansakuntien vähemmistövaltuutettuna. Häntä voidaan pitää vepsäläisten korkeimpana edustajana valtiovaltaan ja kansainväliseen yhteisöön päin. Aleksei Maksimov, palkittu taiteilija ja kirjojen kuvittaja. Suomen Kalevala-seuran ulkomainen jäsen. Maksimovin taiteen pääsuuntia ovat maalaus, grafiikka, heraldiikka ja Karjalan kantakansojen ajankohtainen kulttuuri.